pikkuun huikopala ja piti tehdä teille oikein viimeisen päälle kaikki perunamuusit ja pillit ja hässäkät ja näistä muikuista huomenna, mutta tämähän meni ihan vituiksi, kun meikäläisen kauppakassi jäi tuonne biljardisalin lattialle ja siellähän on saatana ihan keskenään, mutta nyt kun iski nälkä, niin nyt tehdään tää ui vittu, onks nää jäässä? No ei ne, on ne nää. Niin paistellaan muikkuun, eli niinkin mielenkiintoinen video. Kannattaa aika tässä kohtaa jo laittaa kiinni se lähetys sieltä. Mitä helvettiä? Joo, tosissaan kävin ostaa tossa perunamuunin tarpeet ja pillit ja ässäkätelysteemit, mutta ei voi mitään, ei voi mitään. Meidän täytyy nyt kestää tää ja paistellaan muikkuja. Tässä ei ole kauheasti mitään ihmeellistä. Reilussa voissa. Vähän pyöritellään vehnäjauhois. Ja siinäpä se. Laitetaan vähän pippuria ja suolaa tonne. Koitetaan keksiä jotain juteltavaa tässä samaan aikaan. Koitetaan keksiä jotain juteltavaa sitä hiljaa. Ei keksinyt mitään sanottavaa. Oli kiva ilta tänään. Vähän käytiin tässä biljardia pelailemassa. Meinasin, että otan kaljan 2. Otin 4. Vissiin nää muikut yleensä kannattais paistella ruisjauhoista, mutta en mä tiedä, onko niin väliä. Pitäisihän laiteta saman tien tulemaan. Jos siellä on hyviä muikkureseptejä jengillä, niin laittakaa sinne viestikentti, olisi kiva kuulla. Muikku on loistava kala. Sitten kun ostaa vielä tälleen perattuna valmiin, niin ei tarvi rensaillakaan sit niin helvetisti. Tästä tulee varmaan laapotin typerin ja tylsin video, mutta kumma kyllä, kun helposti aina se yksi kalja muuttuu kahdeksi kaljaksi. Niin edelleen, mutta tää on kyllä ihan vitun tylsä. Ei vittu sentään. Pitäisköhän mun tää ladata sinne YouTubeen saman tien, kun on vielä pikku pianus, niin ei kaduta. Sitä voi olla, että aamulla ei kehtaa enää laittaa. No joo.
Kallista on toi baareissakin juominen. Perkeleet on kallista. Ja sit paistellaan näitä pakkasesta viimeisiä ruokia ja jämiä mitä on. Ja ihmetellään, että mistä saa vielä viikonlopun ruokaa. Se on kun on apina, niin on apina. No, ei se ole niin tarkkaan. Tehdään ai niin, hei, vitsi sentään, no sekin meni, juu. No nythän minä saan jotain puhuttavaakin teille, kun piti tänään itse asiassa aloittaa projekti kuivalihan teko, mutta sekin meni nyt aivan vittu syteen ja saveen, kun viinahammas taas kolotti, niin lähdetään varmaan huomen tekemään. Mielenkiinnolla, en ole koskaan tehnyt kuivalihaa, nyt meinaan tehdä ja pikku challenge vielä siihen, että tehdään hirvestä, joka on aika kuivaa, että saa nähdä mitä siitä tulee, mutta se on parin kolmen päivän operaatio, kun sen tekee, että saa nähdä tuleeko siitä mitään, mutta huomenna tänään piti tosissaan aloittaa, mutta se nyt teknisistä ongelmista johtuen meni mönkään. Rikt. Alkaa vähän tulee paistoväriä. Ja täytyy sanoa, että tuolla jossain, kun markkinoilla käy ja muuta, niin en tiedä, onko kovempaa kuin paistetut muikut. Se on ainakin maksan jälkeen heti yksi suurimpia herkkuja. Oi. Ja venaillaan. Pitää tuoda hyvä krispi pinta. Pitäisikö tehdä vittuille, että saataisiin sellainen tunti 20 minuuttia videoja. Katsellaan vaan, kun kalat nyt. Nyt se varmaan jengi ottaa, että laitan musiikkia ja pikakelaa. En vittu laita. Ei saata. Koittakaa nyt. Hei, sellainenkin juttu tuli tuossa vielä. Ihan vittu sekopäinen homma. Juttelin tuossa yhden friendin kanssa ja vähän jo suunniteltiin. Oli puhetta tuossa edelliseen videolle, että saattaisi toteutua ensi kuussa se 48 oluen haaste uusiksi, jos tässä tervehdytään ja muuta. Niin tuli vielä semmonen jutska tuossa kaverin kanssa mieleen ja vähän suunniteltiin, että jos mä kerkeisin saada läppärin siihen mennessä, niin voisi ihan piluuttaa kokeilla sitä live-striimi-hommaa. En tiedä, jännittää kyllä ihan vitusti, en mä tiedä uskallanko mä sitä kokeilla, mutta sellainen mahdollisuus on olemassa ja en tiedä, katsotaan, mutta Mä luulen, että joo, en tiedä. Mahdollisesti. Tätä näet ottaa vielä patti, että unohtuu ne sakkat sinne perkeleen lattialle. Siellä menee nyt vittu kaikki tilalle ja perkeleen. Ja mitä sitä huomenna syö? Saatana varpaa kynsiä, ei tiedä. Pienet suolat ja pintaa. Noniin, avot. Ja puoli tuntia myöhemmin laapotin kuivut on valmiina. Ja lautaselle ja täytyyhän näitä maistaa. Ei pysty
ihan saman tien lappoa suuhun, kun on niin kuumia, mutta... Vai pystyykö? No pystyy ehkä. Tämä on vähän erikseen tällä vielä, niin pysyy rapeena. Jui. On kyllä. Otetaan tuosta vielä käteen toi oikein. Ei huono. Pitäisikö tästä vähän siistiä mennä kystyä? Joo, vitun paljon siistimpi. Noniin. Maistetaan. Kuvaa. On hyvä. Jokainen tietää, miltä voissa paistettu muikku maistuu. Mä lähden syömään ja nukkumaan. Nähdään taas, se on laapottimoro.